voi olla totta. Miten se on jo? Mun huone on siis tällä hetkellä todella mun näköinen, että tota, tässä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 laukkua tässä lattialla, koska aina tarvii johkilaukun. Ja tota, tää on ihan tyhjä. Oho, ei ollutkaan. Lätkäkamat, pudiskamat. Vaatteita, nappikset, tietokonelaukku. Se nyt on suht tärkeä. Ja sit tää on meidän matkalaukku, minkä mä otan Lahteen mukaan. Sinne pitäis muutama juttu vielä laittaa, mutta sen jälkeen alkaa olla pakkaukset ready. Ja mäkin voisin lähteä sit jopa ehkä koululle päin. Mä nähdään. Kohti salpausselkeä. Kaupan kautta. Ja koululle. Ennen se on myöhässä. Saa perseestä. Mulla on tässä, mä kävin siis kaupassa, mulla on nää. Kaikki kamat plus reppu selässä. Pystyn mitenkään hoitaa tätä hommaa hieman. Tää on siis niin huono laukku kantaa, se on niin iso. No narut ei riitä sen taakse niinku tulis mun selkään. Se riittää just niinku tähän. Näin. Mut miten sä ton saat niinku silleen selkään roikkuu? Miten? Paskalaukku. Nyt ollaan tultu bussiin. Selvitty bussiin noiden kanssa. Täällä ei ketään muuta kuin minä. Täällä vaikka käydä kattoo vähän. Tuolla ei oo ketään. Tuolta on ketään. Noilla on omat paikat tossa. Ne asustelee siinä. Ja mä asustelen tässä. Mun mielestä on ihan reilu meille. Ei tässä on mitään järkeä. Tää on ihan perseestä. Kohta onneksi Pasi autolla tätä kamat ja tota nokka kohti messukeskusta, mistä Jalo sitten hyppää kyytiin. Jalo on toivottavasti jo pakannut ja tehnyt ehkä vähän taloyhtiön lumitöitä jo pihalla ja muuta reipasta. Huomenta. Kello näyttää siltä, että pitäisi herätä ja ruveta pikkuhiljaa pakkaamaan. Tänään lähdetään Lahteen. Oho. Katsotaan mitä keksitään. Erekin varmaan nukkuu tällä hetkellä. Uskoisin ainakin, mutta semmosen jalon mä tunnen, että... Jaha. Katsotaan mitä täältä löytyy. Varmaan jotain olisi ihan hyvä syö. Sulla on pitkä päivä tänne. Ilma näyttää oikein hyvältä. Hyvä viikolla. Hyvä viikolla. Toisaalta se on vasta torstaina. Menee kaupaa aamupala. Ei oo mitään. Huomenta. Nyt on siis tilanne se, että mun puhelin jäi ehkä pankkiautomaatille, ehkä bussiin. Ja nyt me mennään tarkistaa mahdollisuus numero 1, eli bussi. Mut sanotaan vaikka näin, että jos ei se oo missään, niin ainakin mulla on teille aika. Se on ihan saatana varma juttu. Onko sä nähnyt puhelin? Tämmönen musta. Mikä hillo? Bussista puhelin. Vamos! Vamos a la playa! Huhu! Herran jumala! Anna sukkaa lattiaa sille koneelle! No niin, siinä on laukku. Joku saakeli soittaakin, mutta... Käy pakkaa tää. Noi, nui se saatti. Siinä on päällimmäistä juttua. Nui ei muuta kuin laukku kiinni ja ressuu päin. Tippuu lähelläkään kiinni meni. Kyllä me saa. Tavarat alkaa olla valmiin, siinä on kassi, matkalaukku. Ei muuta kuin Lahteen päin. Käydä virastoon.
Asi vettä. Hyvä tästä sitten tulee otettu tuosta. No ei sitten varmaan otetakaan vettä, mutta täällä on näköjään taloudenhoitaja unohtanut jättää vesilaskut mahtamaan, kun ei vettä enää tuu. Näillä mennään. Mennään ilman vettä, anna. Toivottavasti Lahdessa tulee vettä, nähdään seuraavan kerran. Katsotaan missä nähdään. Aika show. Purkaa noin kamat, päästä sinne Lahteekin joskus. Siisti värinen takki. Kiitos. Mä ajattelin, että tulis me jotain samaa keksiä. Ei mies muuta samaa ole. Lahteen ollaan menossa, mutta Jyväskylä. Rakas koti kyllä. Et jaksa enää ootella. Pakko alkaa hommi. Timppa taas säällä. Kuka? Timppa. Mitä? Säällä. No? Me joudutaan odottaa sitä, vaikka ei ole mitään syytä. Nyt mennään! Joo, nyt vihdoin päästään. Tämmöset on oltava tone. Tällä hetkellä tietokoneesta ei näkö mustaa. Siellä on ratti. Näköllä on tämmönen rooli. Mut se on tärkeä rooli, jolla. Kyllä, pitää. Niinkö tämmönen yleisen tunneaman ylläpitää. Niin. Tuli koko kassi mukaan. Meni väärästä alusta. Some on tärkeä. Niin piu. Jos aletaan näkee, niin torni osa. Noni! Let's go! Älä usko lauluihin. Ne tekee susta haaveliaan. Ne voi saada sut kaivelemaan asioita, joita mielesi koittaa. Sua suojella ja jättää kaaukseen. Meistä jokainen on polku jonnekin. Ketä seurata pitkään, milloin kääntyy pois ja jättää ihmistä pitkin sä etsit. Ei jaksa enää kuunnella. Et sitten lopettu. Ei pystynyt ihan vielä ottaa lopputiliä. Oli pakko palata töihin. Miten pitkä matka vielä? 1:30. Lahes ollaan. Ollaan Lahes, hei. Mitä? Ollaan Lahes. Oikein hyvä, oikein. Milloin vaihtuu? Vielä. Oi, en edes kattonut vittu, meni oikein. Vamos! Vamos ja siellä Andy Märeen äiti riisuu jo paitaan äänessään poikansa lyömässä loistavan kierrelyönnin vasempaan yläreunaan ja näin siirtyessään Roger Federerin vastaan 40-0 johto. Hyvä palvelu. Moi, tervetuloa. Hyvä palvelu. Meillä on aika kiire tietysti. Joo, mutta missä se on nyt? No soittakaa jollekin. No mä ollaan yritetty soittaa Erikan sinne. Timppa. Räy. Okay, so hello, welcome to the... Sä näin. Käydä katto. Minkä näköistä? Mitähän täällä ei näe, kun on niin pimeätä, mutta... Aika mustan näköinen sauna. True friends are like diamonds. Bright, beautiful, world and always in stock. Mikko Uetsi. Oi vittu mä säikäin. Ketään rauhaan minut.
Sä oot synnynnässä ja humalassa. Paljon onnelle, että mä näen teidät. Mennään sinne pihalle nyt. No mennään. Nyt alkaa episodin nimeltä Jalo vaihtaa lakanat. Tulee aika kalliiksi ite ostaa aina. Mikä merkki se on? Ai jaa, okei. Okay. Firman edustajat on näköiset. Ei niitä muuta opiskelijabudjettia ylläpitää. Joo, ei näköjään tarvii uutta vähän isompaa kokoakin. No ne tähän uimahousuut. Nää on MM-taso housut, tekin tämän tein. Mitkä on MM-taso housut? Mä oon pelannut näillä kuule hiekkapesiksen MM-kisoissa. Mikä on? Hiekkapesiksen MM-kisoissa. Ratas ollaan vaan hiljaa. Mitäs tää? Ei tää on mun lakana. No! Sä tyynyli. Mä laittan oon mun. Vittu mä luulin, että sä olisit mulle tyynyliina. Niin tää on tyynyliina. Pitsikö mennä? Mennä nukku. Hei, sammuta valo. Tää on mun peti, toi on sun peti. Mikä tää on? Hyvää yötä, Jere! Hyvää yötä, Jalo!